Joo, no niin. Tervet taas kaikille sinne ruutuina toiselle puolelle. Nimi on Mikke ja tää on vähän tämmönen extemporeempi video. Mä en ollut tätä millään tavalla suunnitellut etukäteen ennen kuin mä tossa lähi K-Marketissa käväsin ruokakaupassa ja bongasin sieltä, että on tullut pari uutta Taffel-sipsi-lajiketta ja nappasin ne sieltä mukaan, niin että maistelet miltä se, mistä sinä on kotosi, ja ajattelin siinä samalla takaisin kävellessä, että kannattaa mun varmaan vähän tehdä tämmönen täydennys tähän meikäläisen tier list videoon, ja laitetaanpa tuosta vielä ruudunkin nappakaapaus päälle, niin kaikki toimii kyllä, jes, hyvä. Niin, joo, eipä siinä, mietitään ehkä vähän samalla, että onko tässä aikojen saatossa, on tässä mennyt monta kuukautta sitä tierlististä, niin onko tullut jotain niinku change of heart tässä välissä. Itse asiassa on siinä mielessä tullut, että nämä BBQ-sipsit, näkyyks mun kursori, näkyy, hyvä. Nämä BBQ-sipsit oli aika meh, kun mä soin niitä enemmän. Ne ekat muutamat, mitä mä siinä videossa maistoin, ne oli ihan jees, joo. Ja siis siis hyviä, koska aahan mä sen pistin. Ne oli silleen, ne yllätti. Mut sitten kun niitä soi enemmän, niin jotenkin se maistui jotenkin tosi kököltä, joten en ostaisi noita uudestaan, joten mä pistän ne tyyliin, I don't know, sen pohjalle. Pahoittelut kaikille teille BBQ-sipsien ystäville, tuo ei uponnu meikäläiseen pidemmän päälle ollenkaan. Mutta muuten tämä varmaan saa pitää muotonsa, paitsi nämä, mä näitä on ostanut muutama kerran lisää, nämä on oikein oivallisia, kun siihen makuun pääsi sisälle niin sanotusti, niin mäpä isken tämän, nostan tämän B:n huipulle. Noin. Ei se mikään silleen tajunnan räjäyttävä edelleenkään ollut, mutta joo. Muuten tää varmaan onkin ihan ok. Mutta siirrytäänpä siihen, miksi minä tämän alun perin halusinkin kuvata. Meillä on täällä ranch härkäpapupallot. Kuulostaa aivan erittäin omituiselta. Mä en oo siis maistanut, tämä on siis ensimmäinen kerta, kun minä näitä maistan. Otetaan nuhkaisu. Todella miedon hajuisia. Vähän niinkö haisee vähän niinkö puulastuille, jos ollaan ihan rehellisiä. Mutta makuhan se on, mikä ratkaisee, joten tämän näköisiä palleroita ovat. Joo. Mitä hetki? Nää on tämmösiä. Näistä on tosi niinku mieton maku siihen, tai siis tämä on kummallinen sinänsä, että kun mä tämän yhden pistän suuhun, niin se vaan niinku katoaa mun suusta. Se vaan niinku liukenee saman tien. Tämä on tosi häiritsevää, koska tämähän ei ole juustopallo, vaan tämän härkäpapupallo. Niitä hämää jotenkin tosi paljon. Siis ei mitenkään pahoja, ei pahoja todellakaan. Tässä tulee vähän se niinku, tiedätkö mitä on niitä tosi pienelle lapsille, niitä ihme naksuja, jotka ei maistu miltään, niin niitä syötetään pikkulapsille. Niin. Se tulee ihan pieni semmonen viba, mut sit tässä on tää rantsi, kyllä sit jää semmonen, se maku mikä tässä jää suuhun on semmonen niinku tosi semmonen vauva naksumainen mun mielestä, mutta mihin nää niinku menis sitten? Siis on nää siis kyllä näitä nyt syö, ei nää mitenkään pahoja ole. Mutta ei kyllä sinänsä lemppareitakaan. Mut siis ihan jees. Mihin mä näin? Mulla itseasiassa mä en oo niitä liittänyt tonne vielä. Hetki. Okei, sinne nyt on lisätty boltsit ja tuo seuraava tuleva. Tuo on pieni spoileri jo, mikä se on, jos ette sattu tietämään. Mutta mihin tämä kuuluisi? Otetaan vielä tästä pieni tämmönen. Kyllä mä veikkasin, että on B-kamaa. Mut se, et mihin B:ssä tää menee? Mä laitan tän ehkä. Se on joko tässä tai tässä. Jompikumpi. No oli ihan hyviä noi pippurisipsit, mutta se, et onko nää parempia. En sanois. Noin. Näin se on oleva. Ja sitten. Heppa. Sitten seuraava. Ja no toinen. Eli tuolta ne näettekin pikkukuvasta, että uusia juustonaksuja, cheese et pepper.
tää voi olla tosi jännittävä. Ja voi olla tosi hyvä, mutta voi olla myös pahaa. Niinku naturally. Oho, no, pippurinen. Tuoksahdus, ja nämä on tämmösiä jännän muotoisia. Nämä on niinku tämmösiä, vähän niinku kyynelee. Kyyneleen muotoisia. Toivottavasti ei pistä mua itkemään kumminkaan. Okei. Yritän ajatella analyyttisesti. Tää pippuri tulee tässä silleen sopivan niinku napakasti iskee, mut sit se pehmenee silleen tosi kivasti ja se jää joksikun aikaa niinku vähän niinku poltteleen suussa. Vaikkei tää siis mun makuun mikään hirveen niinku maustainen tai tulinen oo. Jonkun toisen makuun saattais olla tosi maustainen tai tulinen, mutta mun mielestä on silleen just, jos mä haluaisin ostaa niinku vähän tujumpia sipsejä, niin nää on aika hyviä sillai. Ihan hyviä. Kyllä mä tykkään näistä. Mut se, että milloin, se ei oo hirveen monesti, kun mä haluan tai mä oikeesti tietoisesti haluan ostaa tujumman makuisia sipsejä. Harvemmin haluan, mutta kyllä se joskus on. Kyllä nää menee aahan kyllä, mutta se, että minne sinne, niin se on vielä mysteeri. Onko ne parempia kuin he? En tiedä, kyllä varmaan on lissisipsi. Nyt menee aika tiukaksi jo. Se ei mene tänne, nää on liian hyvää kamaa. Niinku se on jossain täällä. Mä laittasin ehkä... Mä laitan tuohon. Noniin. Kyllä. Koska mä tykästyin tosi paljon näihin San Diego-sipseihin. Mutta ne on vähän semmoset, että niitä ei viiti ostaa kovin... Tai sille niitä ei viiti ostaa kovin usein. Se on silleen, se on semmonen, että aina niinku... Välillä ostaa ja sitten on taas niinku... Bueno, mutta joo. Tää näyttää hyvältä. Mikään ei sinänsä varmaan muuten oo meikäläisen... Makuhermoissa tai silmissä tai missään muussakaan muuttunut. Joo, hyvältä näyttää. Jes, ei mulla on, ei mulla oikein muuta, kiitti kun kahtoitte ja tykökkää ja tilakkaa ja kaikkea semmoista kringepaskaa, mitä porukka aina sanoo. Moro!